Morjesta taas! Hei! Katuliitu osa kolmoseen. Lähe messiin. Tuu katsoa mitä idiksiä tällä kertaa on. Let's go! Katuliituista voi tehdä kaikenlaisia piirustuksia, tai sit voi tehdä tervapataa, erilaisia hyppelyjuttuja. Sen lisäksi voi tehdä toimintaradan. Ja sitä varten kansi tehdä hyvä pohja suunnitelma. Eli mulla on tässä piirretty kirkon piirustus ja sitä varten kansi ennen kuin sitä tekee, niin kansi kirjoittaa idiksiä mitä voi olla. Mä oon tehnyt tässä näin listauksen mitä siihen radalle voisi tehdä, minkälaisia erilaisia hyppelyjuttuja. Ja sen lisäksi kansi piirtää pohjakartta. Tässä on nyt kirkon piha, minne mä teen seuraavaksi lapsille ton radan ja sitten kesäkerran pääsee niistä nauttii, varsinkin tällaisella ihanalla kentällä. Mut lähdetään piirtämään.